Telekkarista alkaa kohta tempparit. Ja se on koskaan missannut jaksuankaan. Niin. Täällä ollaan paikalla, kiva päästä taas kuvaa videoon. Mitä te olette muuten mieltä, että halusitteko vielä nähdä BP-videoita? Viime aikoina ollaankin nyt vaan paahdettu pelkkien temppareitten parissa. Jos tykkäät tästä videosta, heitä peukku ylös. Käyttää myös haltuun mun muut sosiaalisen median kanavat. Ja heitä ehdottomasti tää kanava tilaukseen. Kohta on 17 000 tilaajaa täynnä. Mut edelleen toi vähän pistää jotenkin suututtua, että eikö Onna edelleenkään näe sitä omaa käytöstänsä? Onko se niinku jotenkin muuten vaan vähän tyhmä? No ehkä sillä ihan niinku superriikkisen vähän on. Miten, onko ollut vähän liian rankkaa vittuilua jo? Ei olisi pitänyt tulla tänne. Ula. Come on, tikkeri! Muna. Hetkinen. No kerta kun kysyit, mut veikkaan, ettei mahu ruudulle. Kovaa ton puheen. Onks mulla hyvä vai huono huumorintaju? Aika huono huumorintaju. Että välttämättä monet ei ymmärrä sitä. Täh? Sellainen pieni niin kuin sarkastinen vitsikin, mikä lentää, että saattaa vähän ehkä viittuilla silloin tällöin. Jos oot uusi tällä kanavalla, moikka, mä oon Demagus ja tervetuloa tälle kanavalle. Tämä on Temptation Island Suomi, Suomi. Teillä on halutessanne mahdollisuus lähettää sinkkukundeista yksi kotiin. Haluatteko sen tehdä? Joo. Ennen kuin kerrotte, kuka hän on, niin mä pyydän pienet perustelut. Jotenkin on sellainen, tai meistä tuntuu siltä. No, jos perustelut oli tässä, niin voit käydä halaamassa lähtien. As. Nyt. Eteenpäin on mentävä. Tuo olikin mielenkiintoinen juttu, koska nyt tuolta vasta putosi ensimmäinen sinkkumies tässä vaiheessa. Yleensä sieltäkin on lähetetty jengiä heti ensimmäisten jaksojen jälkeen jo himaa. Te olette selkeästi soitelleet toisillenne tänään, että mitä laitetaan päälle. Kaikilla on mustaa. Dramaattista. Mikä on tämän värikoodin syvempi merkitys? Surupukuha on tunnetusti musta, niin... Eipä siinä oikein. Kovaa ja korkealta tultiin eilen alas, niin tässä on lopputulos. No kato, on se lettu. Sit vaan tuosta flipataan se. Mites Jussi, onko sulla vielä toivoa? No kyllä on aika epätoivoinen olo, mitä omaan suhteeseen tulee. Että niinku, kyllä sitä lähinnä toivois, että kuulisi jonkunnäköistä katumusta sieltä toisesta päästä. Ai niin, et sä otat semmoista sieltä, mutta itse sä et kuitenkaan mitään kadu. Katuminen, mä koen sen vähän turhaksi tavallaan. No niin iloisen näköisiä treffejä ja on niin hyvä fiilis kaikilla tuolla ja keskustelukki on sen kuulosia, että ruokahalu lähtee väkisinkin. No pahin varmaan oli, että sillä oli ollut puoli vuotta toinen tyttöystävä mun lisäksi, että... Miksi sä oot halunnut palata siihen semmoiseen meininkiin? No jotenkin aina sit vakuvittelee, että ei se enää ikinä tee yhtään mitään ja eikä ikinä valehtelis mulle mitään. No mut Jesse, mitä vinkkejä sanoit Jonnalle? Kehotin lähteen siitä suhteesta. Hyi hitto. Temptation Islandin sukujuhliin saapuu tietenkin myös pikkuserkkuja menneiltä kausilta. Yeah! Mä oon Mari. Ja mä oon Väpä. Ja me ollaan tosiaan kutoskaudelta tuttuja, oltiin siellä pariskuntana. Yhdessä sieltä lähdettiin pois, mutta sitten jossain vaiheessa erottiin ja nyt ollaan taas palattu yhteen tässä hiljattain. Meinasin jo nukahtaa tähän tuoliin, mutta hei, nythän me saatiinkin yllätysvieraita, Mari ja Väpä, siis nyt aivan mahtavaa. Väpähän on aivan legenda. On jotain mielen päällä, niin voit meille kertoa, tai jos jotain kysyttävää, niin kuin tälleen, kun me ollaan käyty tämä reissu kerran läpi, niin jos on jotain neuvoja, mitä me haluat tietää, niin... No ei ole kyllä mitään. Reissu on mennyt ihan hyvin ja... Joo. Niin. Sun kumppani oli... Aarne. Joo. Sitten jotenkin tuli vähän semmoinen fiiliskin jopa, että kun yritti vähän niin kuin käydä sitä läpi, että mitäs jos jotain kävisi, niin hän oli tosi sillä lailla, että ei mitään, ei käy. No nyt on kyllä kiusallisuuden huipentuma. En mä pysty enää kelaan taakkepäin ja katsomaan tuota kohtaa uudestaan. Miten Amalia oli jotenkin niin suojautunut ja vähän jopa ehkä törkeäkin, eikä vähänkään vaan olikin. No mä koen, että kukaan ei voi täällä antaa vinkkejä kellekään, koska jokaisella on täysin oma parisuhde ja omat lähtökohdat, niin ei se oikein auta, että jos joku toinen pariskunta tulee tänne kertomaan meille, että miltä heistä tuntui. Ette tiedä mitään, ette osaa vastata mihinkään. Hoi hemmetti! No siinä oli kyllä Marilta ja Väpältä ikävän lyhyt visiitti. Noita olisi kyllä ehdottomasti kattonut tuolla vähän pitempäänkin, mutta toi on kyllä vähän hämärä, että minkä ihmeen takia Amalia noinkin varautuneesti ja töykeesti sitten, ettei...
pysty edes kuuntelemaan mitään. Miten mä olisin jotenkin ottanut vähän Amalialtakin aikuismaisempaa käytöstä? Toihan oliko vähän tommonen joku 14-15-vuotias teinityttö tuolla. Joku kunnon ängsti tossa, että en varmasti kuuntele. Te ette mua osaa auttaa. Ja... uskon lähes mitä vaan välillä. Että jos joku sanoo jotain, että noi kukat on oikeesti sinisiä, mutta sä näet ne vaan punaisena, niin mä oon silleen oikeesti. Niin että, niin mitä? En oo kyllä tommosta aiemmin tavannut. Eli toisin sanoen sinisilmäinen vois sanoa. No jos tolla tasolla mennään, niin aika pahastikin. Niin, sit mä pelkäsin sitä, että mitä jos niinku muut saa iskustettu mun päähän jotain, mikä ei oikeesti oo totta. Ei en oo liikenteessä niinku millään määrin avoimin mielin tuolla. Pelkää, että joku istuttaa ajatusta. Pinjan makoon. On vielä toi niinku vaino harhasia ja... Mikä? Että katse pelottaa meitä. Tämä on vähän niinku tämmönen tempparihistoria mystisin keissi, että mitä, miksi noi on lähtenyt tonne, jos ne on noin vastahakoisia kaikissa jutuissa? Mun mielestä Amalian laulu ainakin silloin, oliks se nyt toissapäivänä, niin oli ihan persaasta. Mitä se Amalia sit oikein laulanut? Ei siinä kun täällä ollutkaan sitä mitä odotin. Ne paskoi olikin, mut lähentää! Amalia on heittänyt paljon vitsiä siitä, että sinkut on vähän peräaukosta tällä hetkellä, mutta uskon, että se on sarkastista ja uskon, että hän tulee oikeasti hyvin toimeen. Mä en ainakaan usko tommosta. Itse ainakin pyrin ajattelemaan, että se on tämmöstä huumoria. Se on just näin. Oot sä niinku tarkoituksellisesti lähtenyt vittuileen tonne? Mä en oo oikein kauheasti mitään syvällisiä keskustellut täällä. Mut tiettäkö mikä tässä keississä on kaikista mielenkiintoisinta? Eikö Amalia aiemmin sanonut, että sulla on ammattimuusikko? Kun ite on ammattimuusikko ja... sit sä veti tommosen esityksen tuolla. Missä tää sit oikein musisoi? No videoilla on ollut havaittavissa kyllä kaikenlaista kauppaamisyritystä, että on myyty mulle ajatuksia siitä, että Amalia viettää koko iltansa jonkun tietyn ihmisen kanssa, mutta... Onks toi, hetkinen siis, miten niin kauppaamista? Eikö se nyt oo nähty sieltä ihan oikein, että siellähän se Amalia viettää aikaa Pyryn kanssa? Mitä nää kaks niinku oikein on? Vähän alko keittää tän, näitten niinku kahden suhteen, että... Siellä oli vähän raippaakin ja tykkäs ottaa piiskaa sitten pyllylle. Me ollaan lakuilla. Hetkinen, millä otitte? Me ollaan lakuilla. Hetkinen, ollaan metrilakulla. Varmaan sitten söittekin sen leikkien jälkeen. Tulee jotain pussailua, niin eikö siinä kuitenkin oo jotain kiinnostusta? No ei silleen. Mentiin vähän kuumattelemaan Jussia, kertoo faktoja. Ja taas Jussi sitten tällä kertaa jaksaa väittää sitä, että ei yhtään kiinnosta. Ei oo mitään semmosia henkisiä tunteita. Mut sit kun päästään iltanuotiolle, niin Jussilla on aina vähän erilaiset puheet. Eli sun ja Inkun yhteisö on enemmän henkistä. Kyllä mä sen koen näin. Koska mullakin on hyvin paljon ihmisiä, nais- ja miespuolisia, jotka tulee mun kanssa hyvin juttuun, mut en mä niitten kanssa pussaile, ellei mua kiinnosta ne. Samahan voitais verrata, että omaa äitiäs pussailet, pussailetko välttämättä omaa mutsia? No ei välttämättä. Väpällä se homma hoituu. Siinä on jotain muuta. Niin. Väpä ja Mari kävi pelastaan ehdottomasti tämän viikon tempparijaksot. Mut Jussi, minkälainen fiilis sulle jää tästä visiitistä? Aina f***taa se, että miksi niinku bilepäivänäkin pitää tulla hieroa naamaa tai paskaa. Että niinku kaikkea mitä mä oon tehnyt ja tolleen noin niinku pitää oikeesti koeta yrittää kertoa jotain hyviä asioita suhteesta, mikä on niinku mennyt sit ilmeisesti ihan päin persettä. Eikä enää paljon jaksa kongihelinät kiinnostaa. Jenna ei ole löytänyt omaan sänkyynsä. Jesse, miksi et sä tullut mun viereen nukkumaan enää? Ja miksi sä oot alasti ollut? Oho, mitä siellä on käynyt? En mä oon vittu alasti ollut. Hän nukutaan Jennan kanssa samassa huoneessa, mutta hän ei sitten ollut tullut sinne nukkumaan ollenkaan. Jesse ja Jenna, niin ne nukkuu tuolla alhaalla, kun aamulla menin sinne. Sohvalla nukkuu. Ihan turha keissi taas. Tääkin on niin naurettavaa, kun ei ole juuri näköjään oikein mitään sisältöä, niin sitten yritetään luoda tällaisilla jollain turhilla haastattelun pätkällä tämmöistä jotain draamaa ja... Oi että... Amalia, mikä sun mielestä on parasta ollut tähän mennessä temppareissa? Ikävä sanoa, mutta parasta on kyllä aina päästä nukkumaan. Selvä juttu.
juttu. Amalia on kohdellut meitä sinkkumiehiä aika vaihtelevasti. Joidenkin kanssa hän heittää hyvää läppää ja mun korviin se on vähän kuulostanut siltä, että aika semmoista ilkeitä kommenttia tulee sieltä suunnalta ja sitten hän ei itse kestä ollenkaan semmoista, että joku sanoo vaikka vähän ilkeästi. Mutta niinku, kyllä mä olisikin ymmärrän, että se on vaan niinku ihan vitsi, että ei se niinku tarkoita mitään pahaa kenellekään, vaikka se sanoisi jotain. Mut jos tommosiakin juttuja tuolla heittelee, niin voiko se huumorillakaan nyt ihan kaiken taakke piiloutua? Taitaakin olla iltanuotion paikka. Nyt viettän perset. Ei, kun bileet meni jo. Nyt mennään iltanuotiolla. Jenna, kuka täällä saarella on sulle läheisin ihminen? No, läheisin ihminen näistä sinkkupoista on varmaan Jesse. Mitäs Juuso on tosta mieltä, kun Jennalla alkaa pikkusen lämpeneä tunteet Jesseä kohtaan? Itelle tulee niinku semmonen pieni kuumutus tässä, että onko mie sitten täysin korvaamaton. Mutta siis uskon kyllä, että olen, mutta no. Aarne. Ja Veikka nyt oli sitä mieltä, että hän saattaisi tässä tapauksessa jopa varattuun naiseen ihastua. No se on mulle ihan sama, kenenkä Veikka ihastuu. Amalialla on unelmia, mutta sulla niitä ei ilmeisesti ole. Henkilökohtaisella tasolla pitää paikkansa. Koet sä, että se on ongelma? No jos se on ongelma, niin kyllä se on ehkä enemmänkin mun ongelma. Hetkinen, Arnellako ei ole tosiaan mitään unelmia. Tää menee vaan klippi klipiltä oudompaan suuntaan. Tää alkaa kuulostaa surulliselta. Kyllä nyt jokaisella on jotain unelmia, mutta ehkä tuo vaan silleen, ettei se viitti sanoa sitten tuolla telkkaris niitä sen unelmia. Toisaalta en kyllä tiedä, kun ei tuolla äijällä ilmekkään värähdä niinku missään. Ei pysty kasvoilta tulkittee yhtään mitään fiiliksiä. No Jussi, onko sulla jotain odotuksia videon suhteen? Ei mulla oikeastaan odotuksia, sieltä kumminkin voi tulla ihan mitä vaan. Selvää. Jonna ei oikein usko, että Jussi osaa kohdella häntä hyvin, että ei ole ainakaan Jussi näyttänyt sitä. Ei varmastikaan Jussi saa luottamusta Jonnalta takaisin tällä käytöksellä. Taas oli yllättäen Jonnalla vähän vaatteet siellä hukassa, mutta muilta osilta kyllä taas joku kommentoinnit oli niin tylsältä ajettu, kun alkaa väsyttää. Ja otetaanhan naiset nyt tonne pölkylle ja katsotaan, jos saatais vähän jotenkin kiinnostavampaa. Oli jotenkin tosi väsynyt olo ja silleen turhautunut, niin haluaisin ehkä vaan kotiin, mutta täällä nyt ollaan. Ja täällä ollaan. Totta kai tääkin vaan kasvattaa entisestään tätä kysymystä, että minkä ihmeen takia te ootte lähtenyt tänne. Jennan videolta ei nähty mitään kummempaa, koska ihan hyvä video. Onks ok, jos vähän skipataan ja mennään eteenpäin? Totta kai se on ok. Minkälaista kamaa se oli? Mua naurattiin niin paljon, kun Jussi oli jotenkin tosi vihainen siitä, että Maria Mäpä oli tullut tänne ja hänen bileiltaan nyt pilattu, kun hänelle ollaan tullut moralisoimaan pettämisestä. Miten ne siviilissä on käynyt ne pettämiset ilmi? No yksi oli ihan, että mä näin Jussin Facebook-profiilikuvasta sydänreagoinnin ja näin, että se on sen entinen tyttöystävä. Ihan suoraan laitoin viesti, että mitä ihmettä, niin kuin, että mä luulin, että ette ole missään niin tekemisissä ollut pitkään aikaan, että niin mulla ollaan kerrottu, että hei, että mä luulin, että sun ei ollut pitkään aikaa kuviossa mukana. Tuntuu, että sydän tulee niinku ulos tuolta rinnasta. Toinen oli, että Jussi väitti mulle menevänsä jonnekin Keski-Suomeen sukulaistansa hakemaan, mutta sitten vähän ajan päästä mun puhelin soi ja yksi mun kaveri soitti mulle ja oli sitten, että hei Jonna, että Jussi on täällä Prismassa on kuin tytön kanssa irtokarkki ostossa, sillä on täällä se vaan lähiyksen kanssa. Mulla oli silloin ruskea tukka vielä, että se on sellaisen tytön kanssa. Ja Jussi oli saman tien tajunnut, että se mun kaveri oli nähnyt ne ja eihän se sitten vastannut mun puhelimeen tietty moneen tuntiin, yksi vaan vältteli sitä asiaa. Mutta jos se pettäminen ei ole ollut vaan kertaluontoista, vaan sitä on ollut toistuvasti, niin miksi sä oot antanut miehelle anteeksi? Jussi osaa oikeasti olla tosi ihanaa kiltti, niin kuin just toi Inkukin sanoi, että Jussi tekee siellä ruokaa ja on tosi ihanaa ja tolleen. Siis kun se oikeasti on tosi ihana, niin sitten jotenkin niin kuin haluaa vaan uskoa siihen, että kyllä se muuttuu. Tuli ihan kylmät väreet. Ai kauheat, mulle ei ole ikinä muuten tempparivideossa tullut kuvattaisi kylmiä väreitä tohon tahtiin. Kyllä oli taas niin järkyttävää tekstiä, että Kyllä on niin jotenkin. Totta kai tää on niinku silleen jännää juttua, mutta on tää samalla kyllä jotenkin niin puuduttavaakin kuunnella. Että sellainen herrasmies tää Jussi. Että niinku mun tekis kyllä niinku kovaton puheen. Mut mitä nyt ollaan vähän saatu Jussin touhuistakin kuulla, niin en mä sillekään nyt ihan hirveesti mitään happy endingiä toivo. Katsotaanko Amalia tähän väliin sun videoon? Joo. Kyllä meillä on tähän asti ainakin hyvät bileet ollut. Omalta osalta siihen ei vaadittu alkoholiakaan juuri yhtään, niin ehkä pidän ton korkin kiinni sen suhteen, mutta hauskaa pidetään ihan varmasti. Miten niinku, että tää viikko saa mut jotenkin niinku nukahtamaan? Ja riemu siellä olikin oikein yli millään. Mä en osaa noita yhtään tulkita enkä lukea. Mä en ymmärrä noitten jutuista yhtään mitään. Mulle ei tästä tuu muuta kuin pääkipua. Saatana! No vaan, kiitti kaikille kahtojille.
Jos haluatte nähdä lisää meikän blogeja, käykää tilaa nyt välittömästi meikän tube-kanava. Ottakaa haltuun sitä hyvää kontenttia. Kiitti. Heippa!